No moikka kaikki. Tässä Miika, PS4 ja Sorro 95. Nyt kerron teille Ässät Jukurit pelin kokoonpanot. Ässien ykköskenttä. Kilvinen, Derek Barats, Emil Hehorts, Määttä, Lajoune, Mautri, Kärki, Salminen, Sevänen, Heimon Salmi, Lindsten, Myllymaa, Ruuttu, Andersson, Vainio, Matin Mikko, Appelgren, Viitala, Matin Palo, Konstantin Malkko on tänään maali. Ja Jukurien ykkönen. Puistola, Immonen, Stranski, Näseen, Larsen, kakkonen, Palmu, Räty, Jormakka, Peltomäki, Satranski, kolmonen, Odeen, Mäkinen, Rudin, Lundgren, Karajev, Piitulainen, Patna, Maksimo, Jurmo on seiskapakkina. Ja Salminen jatkaa maalia. Ja tuomarit. Jari Leppä-Alho, Joonas Kova, linjatuomarit, Niko Jusi ja Samuli Niskanen. Et siinä on tämän päivän pelin tuomaristo. Mutta ei muuta kuin tässä oli kaikki tältä erää. Ei muuta kuin rauhallista ja hyvää loppuiltaa kaikille. Muistakaahan tilata kanavaani ja Superjudakat kanavaa kanssa. Ja muitakin mun kavereiden kanavia vaan tilaamaan. Mutta se olisi seuraavan kertaa. Morjens ja pitäkää huolta itsestänne. Heippa!